Kaveriin. Sitten kanava paikka Neil Nashille ja Nash edelleen, hänellä kiekko Nash, hänelle tarjotaan uudemman kerran ja lopulta Spezza sitten iskee tuo kiekon reppuun. Nyt Norjalta huolimatonta pelaamista siinä maalin edessä, monta paikkaa joko Haugenilla peittää tuo kiekko tai Norjalla lyödä se edes hieman välimmille vesille, ja kun noin kauan siellä maalin edessä seisoskellaan, niin lopulta Jason Spezza on se mies, joka päättää tuon rypistelyn. Siinä Nashillä ensimmäinen vetopaikka. Kolme norjalaista Nashin kimpussa, kiekon kimpussa. Spezza unohtunut toiselle kulmalle. Ei näistä, ei Spezza kyllä erehdy. Schröder. Schröder menettää Tavaresille. Tavares luistelee ja sitä pakkien välistä askia kakkoiseksi Tavares vastaan Haugen. Ja Tavares iskee Kanadan toisen maalin. Mikä lähtönopeus tällä kanadalaisella. Siinä jäävät puolustajat täysin kakkoseksi. Eikä Haugenkaan enää pidä Norjaa pystyssä tuon hyökkäyksen osalta. John Tavaresin neljäs maali tähän turnaukseen. 8. tehopiste. Kanada 2-0 johtoon. Ja siinä Lorenzen tuo kiekko menettää. Askia Buusakseen auttamattomasti myöhässä, vaikka yrittävätkin sääntöjen vastaisesti huitoa tuota kiekkoa pois ja Tavaresia kumoon. Rangaistus, kuten nähdään, oli tulossa, mutta siitä huolimatta Tavares ohittaa Haugenin. Hyökkäyspään alus voittoon Kanalle. Koljakovon laukaus ei jää Haugenin räpylään, mutta sitten kiekkokin paljon Lorenzenille. Lorenzen eteenpäin ja näin levitetään Martinsenille. Bernier jälleen kiekon edessä. Ja kyllä tämä 22-vuotias maalivahti pelaa tällaista peliä niin hyvin kuin ollaan ja kykenee. Täydellinen ottelu tähän Norjaa vastaan. Ei mitään virheitä käytännössä. Tämä heittääkin sitten kysymysmerkkejä tulevan turnauksen ylle. Onko se Reimer vai onko se kenties Bernier, joka Kanadalla kantaa sitten sitä kruunua niissä tärkeissä otteluissa. Nyt Schröder viivalta laukaus ja se jää sinne pyörimään. Siitäkö se tulee? Ei Schröder ehdi. Bernier, samoin Peter Angelo kiekossa kiinni. Nash. Neil, hänen vetopaikka ja sieltä se tulee. Lopultakin Neil iskee Kanadan kolmannen maalin. Ja katsokaa tuota hymyä. Se oli vähän jo vapautunut. Haugen yllätetty. Ja ne lukuisat paikat, mitä Neilillä on ollut tässä turnauksessa ja myös Rafakon takana pitkää kuivaa kautta James Neilillä. Ja nyt se maali tulee. Tässä vielä Norjan paikka. Tästä Schröder sisään tilanne olisi ollut 1-2, aivan uusi peli, mutta näin ei käy asioiden laita, vaan Neil ampuu sieltä heittäytyvän norjalaisen takaa kiekon maalin kattoon ja tekee Kanadan kolmannen. Ulimpe pelaa Röymarkille. Röymark vastaan Faneuf. Röymark rohkeasti maalille. Ajatu laitaa ja Faneufin taklaus pysäyttää Norja, mutta uusi paikka Ulimpillä. Ulimp laukoo ja tekee Norjan avausmaalin. 1-3 Ken-Andre Ulimp. Ja siinä Bernierin ensimmäinen MM-takaisku. Ja norjalaisia pieni, mutta pippurinen sakki seuraamassa joukkueen otteita. Toinen maali Ken-Andrelle tähän turnaukseen. Leksandin mies täksi kaudeksi Aalsvenska, niin siellä tusinan verran maaleja. Ja Van Höfinkin taklaus on jo odottunut hetkeä aiemmin norjalaisilta. Ei mennyt kuin 2,5 minuuttia Kanadan kolmannesta maalista, kun Norja iski ensimmäisen. Ja saadaanko tähän otteluun nyt sitten lisää virtaa?
Pets Boonsaksenille. Boonsaksen heitto päätyy. Tähän paitsi rajamalla vielä tuo heittometod. Menettää vähän tasapainoa. Seisak nyt menee Clutterbuck vauhdissa siellä pakkien takana, mutta ei saa kiekkoa. Sitten tuo tilanne pelataan. Vaikka osa norjalaista luuli jo, että pitkä vihelletään. Spets alueelle. Aika kovaa huitoa lähti kiekkoa pois ja lopulta se saakin Shenille. Peter Ancelo Tavaresille. Morten Ask. Röymark saa syöttöpisteen tuohon Ulimpin maaliin. Stewart. Oli Jakobo Peter Ancelolle. Stewart pakkien väliin, mutta Tollekseen nappaa kiekon. Käykö tämä mies ollenkaan vaihdossa? Ja näin Norja oikeastaan 3-2 vastaan. Hultetin laukaus ja se uppoaa maaliin. Norja tulee maalin päähän 2-3. Ja nyt Bernier saa ottaa kyllä tuolta vedosta aika paljon omaan piikkiinsä. Mitä murisee Hitchcock? Raimerkin ehkä vähän huokaisee helpotuksesta. Ei se olekaan ihan ihmeukko. Marius Hultet 2+2 tässä turnauksessa. Tollefsenin avaus. Ja sitten yksi lopulta Hultet. Ja taitaa vähän ottaa Koli Jaakkovon mailastakin kimmoketta tuo laukaus.